Ja sisältä lähtee Elina Korro. Kolmevalta Suomen mestari. Esimerkiksi jatkoota vie Jenna Rosenqvisti. Liikki tulee hyvin vaihtoon. Uhka on hieno karva vaihtaa. Nyt on uhkalla lähettää tullut laatumana. Liikki ja vielä Matilda Pompenor takasuoralla. Tampereen pyritältä Lotta Harala, aitajuoksija. Kolmas vaihto. Ja sisältä tulee. Ensin on sijoittu Jasmina Viitala ensimmäisenä vaihtoon. Ja kärjessä tulee etusuoralla Jasmin Soula kohti Suomen mestaruutta. Toisena on Jyväskylän kekkouheilijoiden Minna Joukko.